Ja alkaa kuvaamaan nyt, niin... Näyttää aika toimista. Jännälle. Hei, koki! Perhana! Sä olet hienosti. Missä? Ai! Ei saa kyysata ilkeitä. No! Ei. Miks mä lennän tälleen, mut sä et lennä? Se on hakkeri. Ei. Ei tästä oo kyllä. Noni, nyt. Ketä me hakkasi edes? Hakatkaa kaikki kokkia. Okei. Okay. Sori. Us. Isketään se pois täältä aitauksestani. Ei. Tästä me ees jatkaa. Menehän se aika näinkin. Kyllä se. Tästä ihan hyvä video tulee. Mä en vaan kuvaa vielä. No. Eikö aloitella? Mietin, no joo. Johon kohtaan videon säätö. Jatket sä sinne viemään. Noni, mennään kanssa hetki. Kaikki hiljaa hetken. Odotan, mäkin pistän ohdoksen päälle tosta. Sanokaa, kun on valmista. Mä oon valmis. En ole valmis. Tai mies luljen tosta vähän ohjelmiin, tuntuu vähän koneessa se kova kohta. Kokkia joudutaan aina odottamaan. Niin just. Kauhean hidasti. Mä oon ollut valmis tota 3 asti niinku. Niin. Kello on nyt 5:30. Jep. Kokki. Au! Onks sä nyt valmis? Kai mä luulen, että mä olen. Näskin mä katsotte mulla ylimääräistä täällä taustalla on. Olisit voinut katsoa sillä ajalla, kun mätkit Wildemia. Niin justiin! Ne omaa. Mä voin mätkiä sua nyt sillä väliin. Ei. No niin, eiköhän me olla valmiita. Okei. Kaikki hiljaa hetken tässä reijän lähettyville. Kokki, tuu. Ähä, au. No, nyt kunnolla. No niin. Moi. No moi. No niin. Meillä on täällä vieras. Moi, jaa. Esittele itsesi. No, me on Jyssi poika. 123, jos ei pitäisi ne lisätä, me ei tiedä. Niin näyttää olevan numeroita nimen perässä. Se tykkää juissista. Mulla itse asiassa on juissia tässä lasissa vieressä, että ihan sopii. Kun porukka vaan juo juissia. Ei vielä. No niin, mennään sinne nyt. Mennään reikään. No. Elikkä kartan no. Nimi oli... Se on kana. Koska siinä on kana. Se on loogista. Kyllä. Kartan nimi oli joku. Se on... Janski. Tuossa lukee joo. Kartan nimi. Wow. Testi mukaan. Mitä siellä riehutaan? Ei mitään. Puzzle-mappia löytyy. Mistä tuntuu, että mulla on lagaa? Mä en saa testiä auki. Voi hei! Mulla ei oppeja. Mä sitä laitan. Katsotaas. Mä heitin jo. Olit noin. Nopeampi. Niin hei! Siä riittää kaikille. Viety jo kaikki kamat. Yleivät. Tällä mun tekstuurilla nää on jotain tämmösiä hitsausmaskin näköisiä nää tien kypärät. Okei. Mitäs tekstuuri sä käytät? Spaksia? En mä tiedä, joku semmonen. Okei. Peacefulla me ollaan kai. Ei saa rikkoa palikoita. Hei, yhdet menee jo. Janski, hei! Odottakaa nyt. Jätkät. Se oli vahinko. Me lähdin seuraamaan vaan Janssoniin. No, mennään vaan. Janssoni. Kaikki hissin kyytiin. Mitä voi olla, että vesikussa ei ole tiesin, mä löysin... Oli siellä. Salaisen paikan. Hei, mitä? Mun salainen paikka. Okei. Mä pääsin hei ensimmäisen huoneen läpi. Minä sen löysin. Hei, oo on hieno kirjain nyt tässä. Ei, tää on TNT:tä. Will you survive a TNT ru... Oh. Tuskin sinne ai! Huis! Mie menettely jotain OP:ta, miksen? Mä suoraan niistä TNT:issä. Oho, meitä on just sopivasti 4. No. Yksi menee jokaisen. Okei. Okay. Mä menen tähän. Mä otan
sitten vissiin on viimeisen täältä. Sitten mä oon tässä, jos mä kuolen. Au, muhun au. Sattuu. Pitiks toi vipu vetää? Mä selvisin. Au. Joo. Kokki voitti. Mä en menetä yhtään HP:tä, mä oon ihan ihmetyttää taas tämä. Tää on peacefulilla. Ai niin, no se selittää sen. Mua pelottaa nää minecartit, kun yleensä sille mutkassa on laavaa, johon joutuu mennä. Hei, valitaas taas silleen, että kaksi menee. Jota aina. Vasemman puolen. Mä menen Wildeemin luo. Mä menin aina. Jo. Mä otin vasemman. No jumistas. Mini. Mä en pääse painamaan tuota nappia. Ai niin, sinun nappi. Mä tuun takaisin, älkää menkö sitä vasempaa puolta. Miksei? Mä olin nimittäin just lähes sitä vasenta puolella. Eikä nyt, katso, väistykää. Painakaa, väistykää tieltä. Eka nappi ja sitten minecartti. Oho. Sitten minecartti menee tolleen hienosti. Niin. Pääsettekö te nyt sit menemään? Hei, työntäkää mulle vauhtia. Eikä Janski siihen nyt Janski, niin mä annan sulle vauhtia. Joo. Okei, toiminut. Paina sitä nappia. Paina nappia ja työnnä vauhtia. Ei se toiminut. Onnistu. Nyt lähti. No niin, nyt se minecart tulee tyhjä. Hei, kokeilla. Menet siihen seuraavaksi. Jasso, mitä se... Tähän nyt ei koista. Joukko mä kävellä tää ylös? Ei joutu. Ei sitä varmaan pääsäkään kävellä. Hei! Taitaa olla miu kartti. Kokki perhana. Ei. Joo, mä mä päästän teidät nyt, tulkaa vaan. Helpommin sanottu kuin tehty. Jes, mä pääsin. Työntäkää vipu mua. Kuvun näistä karteista laittaa pois. Ei ne sinne. Kaikki pois heistä. Nappia kartissa. Se on sitten laava. Ei, tää oli ihan hyvä paikka. Joo, niin oli. Mene! Vasemmin oli laava. Mä selvisin silti. Hätkö, kumpaan tässä pitää mennä? Mitä oot? Siitä, mistä me tungettiin. Minne kartti pitää pistää siihen? Mites mä taas? Mene. Hajalle. Ei, mun minecartti menee siellä. Mulla kaks. Tää ei oo kovin pitkä matka edes tästä, että käveltää, jos te ette onnistu. Tää kartti oli jo vaikee. No, me kävelen. Siinä on varmaan joku bugi. No, mä en tiedä mikä siinä, mutta ei se vaan mennyt. Mä jäin joku bloksen väliin. Au. Cool down here. Onks täällä jotain piilossa? Ei. Mä tarkistin, ei tain olla. No niin. Ei pätkitä siellä. Joo, me väittäisin, että tää laava puottaa mun FPS aika pahasti. Joo, ai! Hei, mä en koskenutkaan suhu. Ei, nyt tulee ehkä kuolema. Ei, hienosti uin täällä. Äpokaa! Juisti, sä pääsit, no, kolmanteen. Au! Ui, mun kaks HP. Elä hypi palavana. Joo, ei vissiin kannata. Niin. Kyllä me yleensä vaan pompi palavanakin, mutta ei se toiminu. Hienosti uin palavana tuossa. Sähän palat kauan. Joo, minä huomaan. Noni. Janski. Tsemppiä. Hei! Se oli Jansson. Kuka löi? Se oli Jansson. Syydä siitä, mä lupaan. Se oli Jansson. Ei mene läpi. Cool down mene, here. Sä näet sen videolta. Sitten saat ensinnäpistä sitten hoitaa mut. Hyvä. Se oli Jansson. Okei. Okay. Apua, nyt vaan jonkun pään sisällä. Mä oon Janski. Janski nyt. Miks minä aina viimeinen? Hei, nyt rauhoitu siellä alhaalla. Hei, rauha. Hei, rauha. Hei, rauha. Mulla on puoli HP. Enkä sitä toisessa puolella. Koko ajan jonkun pään sisällä. No, minä seuraan sinua. Seuraa. Sitten valitsit oikein reitin. No, okei, se oli väärä reitti. Oi. Hei! Mä löysin. Olis fansillä vähän mukavampaa pelata. Ja vähän paremmalla koneella. Täällä on toinen. Haha, mä voitin. Mie eksyi. Mäkin pääsin. No kivaa, mie eksyi tänne labyrinttiin. Ja mulla on... Täällä on vähän haastavampi. Oho, mä löysin takaisin alkuun. Onko sä sinne läsi-labyrintissä, Wildeemi? Joo. Niin mäkin. Mut sä oot jossain ihan muualla. Mä löysin tän läpi. Mä valitsin tän lyhyemmän reitin kuulemma. Tuossa oli kyltti, joka sanoi niin. Kiltit, auttakaa nyt minutkin ulos täältä.
Mä en pääse enää takaisinpäin, kun mä jouduin tippumaan tosta. Ei se haittaa. Kyllä tää on pitempi, mutta miten tänne, mikä vitsi tää on? Seuraa aina vasenta seinää, niin lopulta pääsi. Hei, mä pääsin johonkin erilaiseen lasille labyrinttiin. Niin mäkin. Ootelkaa miuset jossain, jos vaan maltatte. Otetaan. Joo, nyt mä oon jossain ovella. Niin, vai olisiko tämä? Mä jään ottaa tänne. Noniin, meillä näköjään sitten muuta löysi jo kertaalle tästä läpi. Oi ei. Mutta me vahingossa meni takaisin sinne labyrinttiin. Tänne päin jatski. Ei, ei. Inhoa lasilabyrinttiä. Pääsittekö te jo? En. Mä oon päässyt. Mä oon täällä lasilabyrintissäkin jumissa. Ei. Janski on hyvin lähellä. Yes, mä pääsin. Onnea. Kiitos. Mäkin tuun täältä. Otetaan tässä niitä. Miua voittaisit joutua odottamaan pienen hetken. Tää on... Inho. Hei, kato tossa. If you react to... Jussi, mä näen teidän nimet siellä. Pitäisikö mennä, mennä auttaa noita jätkiä? Minä en saa takaisin, jos mä täältä lähen. Kokki. Mä osaan tämän tunnella. Kokki, takaisin päin. Sä menit jo tänne. Kokki, sä menit ihan väärään suuntaan. Onks kellään leveriä muuten? Ei. Mulla on ei. Kaksi mainkarttia, mutta ei muuta. No kun tänne tarvii sellaisen. Mä veikkaan, että se löytyy vasta sieltä huoneesta. Ota nyt. Sä just se paitsi tuntuu, että me ihan väärään suuntaan kaikkeiseksi. Ei täällä ole kyltti. Mitä se sanoo? Ei, sinne ei pääse. Mä luen tästä. Mä tuun pelastaa sua. Hetkone, this way. Nyt mä oon jo lähellä. Janski, me ollaan jumissa. Onko sä edes täällä samassa huoneessa? Mä löysin tän jo. Mutta älä. Mä täällä jossain lasilabyrintissä. Älä nyt. Älä koske sinne. Tät joskus löyä ulos. Juissi, tää tässä niin kuin aika lähellä. Justiin toiseen suuntaan kai. Aha. Kine. No mä just löysin jonkun käyttökelvottoman kyltin. Kaa, mä oon tässä sun ihan vieressä. Rauha. Eihän. Laita se takaisin sinne. Miks? Te kaks siellä rauhoittukaa. Janski ja kokki. Niin tuhoko sieltä labyrintti, mun menee hermot näihin. Niin mitä? Rauhoittukaa siellä, älkää menkö eteenpäin ennen kuin kaikki pääsee sinne. Niin, kokki meinas on mennä eteenpäin tuon leverin avulla. Otin sen levy, ei levy, kun leveri vaan sieltä. Se on kyllä hyvin pian, me loppuu hermot, me teleporttaa johonkin teistä. Jussi, näetkö sä mut täällä? Täällä on hyvin vaihteleva käsitys. Täällä. Taas. Jussi! Tossa on Jansson. Justin päinvastainen suunta. No. Katsotaan missä ne on. Jätät sen nyt siihen vaan. En heitä. Mä tungen sen sinne missä se oli. Pysy siellä, mä tuun pois. Kiitos. Joo. Noniin. Tänne päin. Ei, taas mä umpikujassa. Hetkonen, tuossa on Wildem. Moi. Se on tuo ylhäällä. Tuu pelastaa sua. Tai yritän. Hyvä. Ei tästä pääse. Täältä mitä? Pääsee. Jostakin kautta. Moi! Moi! Jees. Onnistunko eksymään vielä tällä matkalla? Se on hyvin todennäköistä. Missä ne mahtaa olla? Mä sain yhden leivän. Taisi jossain nurkassa. Joo, mä heitin sun. Nyt täältä. Pitäisikö tän olla muuten peacefulilla? Tai normaalilla? Tai peacefulilla tai easillä. Hetkinen, mikähän kuuluu? Oikohan se tämä kohta, mistä mä menin? Muistaakseni. Katsotaan. Joo, oli. Minua ei pitäisi koskaan laittaa labyrintteihin. Ne on jotenkin hämääviä joskus. Juuri se pyörii ympärällä. No niin, pyörin. Kattokaa vaikka sit videolta. Heti rinkiä, se on saanut... Just. No niin, pääsit tähän. Ei. Ei, Juuri jää taas jälkeen. En jäänyt kovin paljon. Oho. Tää on tää texture pack tämmönen, kun mulla se connected textures, niin on ihan hirveetä mennä tällä labyrintissä, kun nuo seinät on niin kauhean näköistä. Wildem, etsi vipu. Bedrock. Au. Tuolta, ei! Niin, oliko se muka pudotus? Oli. Rauha. Ei oo rauha, se kiusat Wildemia. Juissi, oliko se muka pudotus? Kartan katolla, mä nyt teleporttaan sinne. Place the lever here. Mikä joku lever? Wildem. Nyt mulla ei oo mitään kamoja ees. Wildem, täällä. Tossa on kyltti. You are allowed to break lever. Aa! Kuka sai? Janski. Nyt siitä on turvallista mennä. Eiku alaspäin. Kumpi suunta? Mun kamat on sitten siellä alhaalla, että... Wildem, hei! Anteeksi.
Olet mun edessä. Sä oot mun edessä. Ne kaikki sai varmaan kamansa takaisin. Mä en saanut mitään, antakaa mulle jotain. Saat leivän ja... Au. Anson. Yeah. Armori, kiitos. Au, näin teen mitä. Oi, lumipalloja. Noni. Bowling. Oi. Näitä on vaikeita. Ei oo. Mä oon tässä yleensä aika hyvä. Täällä on melkein kaikki jo tehty. Tuutteks? Kukki on vauhdissa. Nyt on mun laji. Nyt on mun laji. No, se meni ohi. Jokaiselle oma. No mä lopetan sitten. Talosjopaksi. Mä oon hetki. Noni, jes! Hyvä! Juissi, Mä seisun kylttien päällä aina. Muistipelejä. Muistan nämä. Hei, tommoset. Creeperi, zombie creeperi, skeletoni, Steve. Zombie creeperi. Minä luotan sinuun. Apua. Mitä apua? Pääsis ovesta. Jaha, lisää. Skeleton, zombie, creeperi, zombie. Tänne näin. Otetaan muita. Skeleton, zombie, creeperi, zombie, joo. Ei. Tänne. Tuonne. Creeperi. Ei. Se oli Se on tää. Skeleton, zombie, creeperi, zombie. Se oli. Kyllä se on tää. Ai no. Oho, mä en katso muuta, kun mä lisäsin sen viimeisen sinne vaan. Mä en katso niitä muita. No joo. Oikee ylä, oikee ala. Koillinen kaakko lounas, ei kun siis. Koillinen kaakko. Koillinen kaakko luonas, Luonas. Kaakko. Koillinen kaakko. Luode lounas. Lounas. Hyvä kun teillä tuo muisti toimii, itellä ei toimi. Koillinen kaakko. Tässä. Luode lounas, joo. Meitä on liikaa tässä tunkemassa samaan aikaan. Hei, kaikki muistaa kaksi niinku. Me voi ottaa no kaksi oikein puolimmaista. Okei, mä annan teidän keskimmäiset. Mä luotan teihin. Okei, mä otan keskimmäiset. Mulla oli ne oikein puolimmaista. Se on joko tuo tai tuo. Mä en tiiä. Mä en oo ihan varma, se näyttää tältä. Oota, se on se. Okei. On taas kaikki yhdessä jäässä. Älkää painako nappia. Älkää painako nappia. Soltupa. Mitä niistä tuli? Täällä on hiiliä ja furnace. Mistä näin kaksi rautaa? Oliks sä... Hei, onks meillä minecartti? Mulla on kaksikin. Mulla on, mutta meillä ei varmaan pitäisi olla, kun ne piti heittää sinne. Pitikö? Ei, piti mun mielestä heittää. Tehkää minekartista siitä uuni minekartti. Mulla on kaksi rautaa. Miksi mulla on kaksi rautaa? Saiko ne kaksi rautaa täältä jostain? Jostain, no tuli. Mä en tiedä mistä ne tuli. Näistä piti tulla viisi rautaa. Kellä on mulla rauta? Mulla on kolme rautaa. No niin. Siinä niistä pitää tehdä minecartti ja siihen päälle uuni. William tekee. Okei. Okay. Ja mä hävitän nää minecartit. Mitä on? Dispensari. Noin. Meillä ei ole enää luvattomia minecartteja. Ja uuni siihen. Mihin mä tämä iske? Tänne. Toho, ja sitten laitit sen kuoliin. Ei, älä, onko siinä uuni? Ei oo uunia. Sun piti laittaa siihen uuni. Feilasin. Siihen päälle laitat vaan siinä 2x2 crafting tablessa uuni. Okei, okay, nyt onnistu. Ja sitten laitat kuoliin siihen. Teidän teos on kivempi. Sinne meni. Näin. Apua. Niin. Ei missä kirja. Okei, jaetaas näitä taas jotenkin. Mä sain kirjan. Mä sain täällä on dirttiä. Toinen kirja. Onks sen samanlaista? Mä this is a hint. You need to make a minecart. Oh, you already passed that one. Mä löysin kirjan. Mulla on vipu. Mä oon löytänyt kaksi turhinta mahdollista kirjaa jo. Tääs löytyy kirja. Kirjaa. Sitten täällä deliver on is in the room. Joo, mä en viitti enää edes. Mennään. Onko meillä kaikki jo?
On. Oh, ja mulla on jotain ylimääräistäkin. Oi! Hui! Säikähin muuten hieman.